Hei vaan kaikille. Mun nimi on Katja Tuokko ja mä olen Eurooppalainen Suomi ry:stä. Eurooppalainen Suomi on kaikille avoin kansalaisjärjestö, joka haluaa keskustella Eurooppa-asioista, eurooppalaisuudesta ja Euroopan unionista, ajankohtaisista eurooppalaisista teemoista. Mä kerron muutaman sanan meidän Erasmus-kouluissa hankkeesta, jonka parissa itse vietän aikaani. Meillä on noin 3 vuoden ajan pyörinyt tällainen projekti, jossa eurooppalaiset nuoret, opiskelijat ja Erasmus-vaihto-opiskelijat, eli eurooppalaiset nuoret, jotka tulee tänne Suomeen tekemään opintojaan, vierailee suomalaisissa peruskouluissa ja lukioissa, vähän kertoen omasta maastaan ja kulttuuristaan ja siitä, millaista on olla opiskelija toisessa kulttuurissa. Tämä hanke on tähän mennessä tavoittanut noin 20 000 suomalaista oppilasta ja opiskelijaa. Eli kaikille paikalla oleville opettajille vinkiksi, että tähän hankkeeseen voi edelleen innolla lähteä ensi syksynä mukaan ja toivottaa tervetulleeksi näitä eurooppalaisia nuoria tunneilleen käymään kielten tunneille ja sitten vaikkapa hissa- tai mantsakin tunneille tai vaikka opotunneille kertomaan omasta maastaan ja kielestään ja kokemuksistaan.